Lasi hoitaa sähkön, Seppo antennin. Miehillä on kiire, koska heitä odotetaan jo. Kun merkki on omaa maa meille radioamatööreille, niin se tarkoittaa sitä, että kun me tulemme tänne, niin tuolla on iso määrä radioamatöörejä ympäri maailmaa, jotka haluaa yhteyden kanssamme. Ja se on tietyllä tapaa ikään kuin olisi suuren väijoukon keskipisteenä, kun täällä on. Märkket on radioamatööreille oma itsenäinen maa, koska osa luotoa on Suomea, osa Ruotsia. Rajalinja on merkitty kallioihin vain haalistuneen keltaisin viivoin. Eli näin, vasen jalka Ruotsin puolella, oikea Suomen. Oscar Japan Zero Victoria Romeo QRZ. Okay, QSL, nice to talk to Madrid, Spain. All the very best and Siperiasta. Saatko säkin yhteyden jo? Sain. Mihin? Sain Hämeenlinnaan. Hämeenlinna. Okay, Hotel Zulu 1, Zulu Hotel. Okay, man, over there in Saudi Arabia. The handle is Seppo. Menikö Pasi jo nukkumaan? Taisi mennä. Kun aamu valkeni, oli Sepolla ja Pasilla koossa 850 yhteydenottoa yli 100 maasta. Etelä-Korea kutsu. Okay, thanks a million, Jim. All the very best.